vastaanottavaa tahoa tai sitä projektia, mihin hakee, miettiä, että mun mielestä kannattaa ensin vähän kuulostella itseensä, että onko jotain sellaista, mistä on erityisen kiinnostunut tai haluaako oppia jotain tiettyä kieltä esimerkiksi tai tuntuuko joku maa vaan jostain syystä kutsuvammalta kuin joku toinen maa ja lähtee siitä liikkeelle. Aika usein, no itse sanoisin, että kannattaa tehdä se valinta ehkä sen teeman mukaan, että se työ on varmasti sitten sellaista, mikä kiinnostaa ja mikä jollain tavalla palvelee niitä omia pyrkimyksiä ja motiiveja. Mutta sen lisäksi sanoisin, että kannattaa olla aika ennakkoluuloton ja semmoinen rohkea niitä paikkoja etsiessään, ettei välttämättä mennä sinne tuttuun ja turvalliseen. Et esimerkiksi nuo englanninkieliset maat on semmoisia, että aika moni nuori haluaa maahan, jossa puhutaan englantia äidinkielenä, jolloin on tietysti enemmän hakijoita ja se paikan saaminen ei ole läheskään niin helppoa kuin jossain toisessa maassa. Sama koskee tietysti Italiaa, Espanjaa, Ranskaa, niihin halutaan paljon. Ja sitten esimerkiksi Itä-Euroopan maat ei välttämättä ole niin suosittuja. Toiset Pohjoismaat voi olla aika kiinnostava valinta. Sinne toki haetaan paljon, mutta ehkä sitten niin kuin muut pohjoismaalaiset ei hae niin paljon. Et siinä mielessä voisi ollakin ihan silleen kulttuurisesti kiinnostavaa sille vastaanottavalle organisaatiolle, että saataisiin toinen pohjoismaalainen hakija. Suurin osa niistä EVS-paikoista on auki semmoisessa projektitietokannassa, joka löytyy Euroopan nuorisoportaalista. Ja siellä projektitietokannassa näiden avointen paikkojen kuvauksessa on kerrottu, että miten sitä paikkaa haetaan. Useimmiten pyydetään ihan siis perinteistä motivaatiokirjettä ja CV:tä. Ja se on mun mielestä semmoinen ihan hyvä tapa. Eli jos haluaa olla innovatiivisempi, niin sitten voi tehdä esimerkiksi ihan lyhyen videoesittelyn itsestään. Ja se voi antaa jo, tai lyhyt video voi antaa siitä ihmisestä tosi paljon semmoisen konkreettisemman kuvan kuin sitten joku perinteinen kirje. Moni hakee useita paikkoja yhtä aikaa. Ja se on varmasti ihan järkevääkin, koska ei se ensimmäinen paikka niin kuin välttämättä matsaa. Mutta silti mä sanoisin, että kannattaa tehdä itselleen ehkä semmoinen top 5 tai joku top 10 lista, jossa on ne kaikista kiinnostavimmat paikat ja sitten hakea niitä kunnolla. Eikä niin, että laittaa niin kuin sen saman hakemuksen 50 paikkaan, jossa ei kuitenkaan siitä ole yksilöity sitä, että minkä takia on just tästä paikasta kiinnostunut, että niin kuin muutama hyvä hakemus todennäköisesti toimii paremmin kuin 50 huonoa.